Mä oon Valtian Elina ja mä oon JCDK:lla toimitusjohtajana. Mulla on tosi iso ilo olla tänään täällä. Ja ymmärrän, että mä oon nyt siinä vaiheessa näitä puheenvuoroja, että te ette malttaisi odottaa ollenkaan, mutta ihan muutama hetki lupaan. JCDK on siis maailman suurin ulkomainosyhtiö ja Suomessa niin meillä on yli 10 000 mainospaikkaa ympäri Suomen. Me ollaan oltu Osta vastuullisesti.fi-sivuston ja Suomen vastuullisen tuotekilpailun yhteistyökumppani jo vuodesta 2020. Ja tämä on aina yhtä inspiroivaa. Se jollain tavalla, mitä tässäkin puhuttiin monessa kohtaa, ensinnäkin vastuullisuuden johtaminen. Se pitäisi melkein saada kulttuuriin yrityksissä, että se on jonkun vastuulla, jonkun henkilön vastuulla tai se on jossain matriisissa tai nämä on nyt näitä vastuullisuusasioita, niin ne on nyt sitten ton henkilön. Tämä inspiroi hirveästi että sen pitäisi olla hauskaa, sen pitäisi olla meidän kaikkien yhteinen juttu. Ja se, mitä JCDK:lla haetaan, on se, että lopulta meidän yrityksessä niin jokainen ihminen vastaa siitä vastuullisuudesta ja me yritetään tehdä niin kuin kaikkemme sen eteen, että me oltaisiin vastuullisia. No mitä se vastuullisuus sitten on? Sitten mennään siihen sanahelinään, sitten ollaan yhtäkkiä viherpesussa ja kaikki sanoo, että me ollaan vastuullisia. Ja no ulkomainontahan on jo siinä mielessä ihan oikeastikin vastuullista, että jos katsoo näitä vaikka Helsingin 1500 ratikka- ja bussikatosta, niin nehän on meidän, että kyllä kai me vastuumme siinä kannetaan, että kun seistään siellä pysäkillä, niin saadaan sitten sateelta suojaa. Maksetaan pikkusen vuokraakin tuonne 52 eri yhteistyökumppanille, kun ollaan näin monessa kaupungissa ja kunnassa. Mutta lopulta se vastuullisuus ja sen konkretia, niin se on kyllä mielettömän vaikeaa saada niin kuin ihmisten mieliin, että jos henkilökunnat kysyy, että mitkä ne oli ne meidän 6 vastuullisuuden tavoitetta, nämä meidän ESG-tavoitteet tai tämä meidän ESG-strategia, niin yhtäkkiä kaikki on kauhean etukenoa innoissaan, nyt puhutaan tärkeistä asioista, mutta sitten kun tulee kuitenkin pikkusen semmoista, että mitkäs ne nyt olikaan. Eli jollain tavalla sen asian niin kuin vieminen semmoiseksi punaiseksi langaksi, se on hankalaa. Ja me ollaan kovasti sitä mietitty. Me koetaan ehdottomasti, että tämän tyyppiset keskustelun avaukset ja asiat, minkä äärellä tänäänkin ollaan, niin ne on nimenomaan sitä, missä halutaan olla mukana. Mutta sitten se meidän varsinainen tuote, ne kaikki ulkomainospinnat, niin ehkä meidän olisi paras sitten kertoa meidän kaikille mainostaja-asiakkaille, että mikä se on se hiilijalanjälki kussakin kampanjassa. Että kun ostaa 1000 mainospintaa Suomessa valtakunnallisesti viikoksi, niin mikä se on se hiilijalanjälki? Semmoisen asian kertominen suomalaisille mainostajille, se vaatii aika paljon. Se vaatii niin paljon datankeruuta, että siinä kyllä niin organisaatio saa tehdä töitä aika lailla. Sitä me kuitenkin nyt lähdetään tekemään. Me lanseerataan ensi vuonna kaikista meidän mainospinnoista tai kampanjoista niin hiilijalanjälki ja se on ison datankeruun takana tietysti. Mutta ainakin se tuo konkretiaa. Mutta sitten on ihan pieniäkin juttuja. Esimerkiksi se, että me viedään kaikki autokouluun. Kaikkien pitää opetella ajamaan ekologisesti. Ei siihen aikaan, kun mä olin autokoulussa, okei, siitä on vähän aikaa, kun mä olin autokoulussa, mutta ei siihen aikaan puhuttu niin paljon ekologista ajotyylistä. No, viedään henkilökunta autokouluun ja sitten ajetaan sillä tavalla, miten se vähiten tuottaa päästöjä. Paljon on asioita, mitä yritykset pystyy tekemään ja tänään ollaan isosti sen asian äärellä. Ulkomainonta, kun on osa kaikkien suomalaisten arkea, ja mainonta on tietysti valtakunnallisesti läsnä, niin me ollaan ajateltu, että tämä hieno yhteistyö, mitä me teidän kanssa tehdään, niin se paras tapa voisi olla se, että me palkitaan sitten ilmaisella mainosnäkyvyydellä voittajia. Ja JCDK näin ollen tarjoaa kaikille voittajatuotteille ja palveluille niin 50 000 euron arvosta ilmaista mediatilaa käytettäväksi ensi vuoden aikana. Se on niin kuin meidän kontribuutio tähän ja toivottavasti siitä on kaikille voittajatuotteille paljon apua. Mä saan olla
roolissa, jossa jaan kukat ja mietin kovasti meidän kylän kukkakaupassa, että mikä on vastuullisin kukkavalinta. Ja valitsin kuivakukat, koska niin kuin puhuttiin siitä, että miten tänäänkin on voittajatuotteet valittu, niin eikö se kestävyys ollut se asia, millä tässä kohtaa pärjää. Niin kuivakukat on kestäviä, vaikka niitä onkin ehkä pitkän matkan takaa rajattu, mutta ainakin ne on sitten yli viikon vielä voimissaan, jopa vuoden. Tässä vaiheessa kutsuisinko mä tänne kanssani Minnan ja Merlin ja otetaan ne kukat esille ja elektroniikan takaa. Mä annan Minna sulle ton, niin mä käyn tuolta. Yes.